taas tänne Tonttukylään. Tänään olisi sitten se 15. luukku jo. Joko olette avannut kalenteri? Tonttu on tänään avannut kalenteri ja äkkiä se viikko taas on mennyt tähän. Että tullut taas tämä torstai, eli tämä Tonttu niinku... Tällainen niinku tietty reissu on nyt tulossa näin torstaina, niinku viime torstainakin. Tonttu menee ostaa niitä tonttujuomia tonne lauantaihin, että Tonttu saa sitten rentoutua. Mutta sitä ennen kuin Tonttun pitää sinne lähteä niinku tietyille osto sille hakemaan sitä tonttujuomaa, niin Tonttu pitää sitä nyt tehdä vähän töitä ja sitten voi niinku lauantaina taas nauttia siitä tonttujuomasta ja ajatella sitä, että on hyvin saanut tehdä näitä töitä ja eikä Tonttun työtä enää hirveästi jatkukaan, kun he jouluaatto sieltä tulee ja sitten vihdoin jokainen saa ne lahjat, kun saa niitä sitten pukki antaa ja näin, mutta mutta Tonttu lähtee tässä taas Tontun työhön ja nähdään sitten huomenna taas uuden luukun parissa. Moi moi!